Että kaikki ne asiat, mitä, hän, mitä sä niin kuin sanoit, niin hän on tottunut ne omassa ammatissa ja roolissa kuulemaan yleensä äidin suusta. Ja hän on niin kuin selvästi yhdistänyt ne jotenkin äitiin ja äityyteen. Mutta nyt sä istut siinä niin kuin miehenä ja puhut ihan samoista tunteista ja ristiriidoista ja peloista ja näytät sen saman niin kuin haavoittuvuuden. Ja sitten hän vaan sanoi, että ehkä meidän pitäisi puhua niille isillekin vähän enemmän wow. Ajattelet, että sä oot järkäyttänyt pitkän linjan neuvolatyöntekijän niin. maailman. Et wow, isäkin voi tuntea näitä tunteita. Niin. on tosi tärkeää.